Hyvät vieraat. Oli vuosi 93 vai 94, kun mentiin yläasteelle. Mentiin Vilen kanssa samalle luokalle 7B. Ja kaiku hävisi. No ei se mitään. Löydettiin sama nuotti saman tien ja perustettiin meidän ensimmäinen bändi. Aloin soittaa rumpuja. Perustettiin Duo Kings. Ja tehtiin meidän eka demo. Hyvät vieraat. Kaikkien Ritvala Open Air-festivaalien pääesiintyjä Duo Kings! Kaikki tähän asiset bändit on ollut lämpäreitä tälle. Ja kaikki tän jälkeiset on niinkun jäähdyttelybändejä tälle. Tietäkää se. Saatana. Metallikakin oli lämpäri. Muutamana sanana ennen kuin tämä alkaa, niin täytyy sanoa, että tästä Ritvala Open Airista ylipäätään, niin kauhean kovan työn takana nämä aina on. Ja Markulle, Eri, Tote ja Saaralle ja kaikille, jotka tässä äänentoistopuolella on aina mukana, niin haluaisin kyllä esittää suuret kiitokset, että nämä vuodesta vuoteen jatkuu ja on mahdollista, joten ehkä olisi paikallaan sellainen kolminkertainen eläköön huuto tässä vaiheessa. Eläköön! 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 Ja ehkä yksi tai kaksikin hailia Jaskalle. Kyllä ehdottomasti. Hail! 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 Ja nyt tulee paskaa tuutin täydeltä. Autenttista se ei vittu. Nyt tulee sellainen biisi kuin Duo Kings, eli meidän bändin nimi. Autenttista. Ossi meni kauppaan, osti sieltä piimää. Tarjosi Teerollekin, mutta sille ei maistunut. Ossi oli yöllä kalliolla, näki kuun pimeän puolen, koska hän on itse piru. Tavun elästeen, ossa kuolen, pimeän myönteen romahteen. Tavun elästeen, ossa kuolen, pimeän myönteen. No nyt näitä saatana sanoja, mitä mukulla lähdettiin. Seuraava biisi on omistettu siihen aikaan, kun tää on tehty kaikille Jehovan todistajille. Jehovan! Ovat! Kusipäitä! Sellaista se
Niin. 20 biisiä. Näitä yllättävän vähän näitä biisejä. Niin on vähän. Pari kertaa kai. Siellä säädetään takana taas jotain. Tähän väliin oli siis määritellä yhtye ja studiohenkilökunta. Ja täällä on tänään kolmikainen studiovälissä kumppani Markku Henriksson, ja Ville Kainen, mukana Markku Henriksson, äänet, Ville Kainen, mahtavat rumpusoundit, Markku Henriksson. Ja seuraavaksi Ville esittelee seuraavan biisin. Tää on muuten ensimmäinen bändi, missä mä oon laulanut taustalauluja. Tää biisi on omistettu hyvin rakkaalle yläasteen rehtorillemme, niin reilulle, mutta tiukalle rehtorille, joka nimeä en mainitse tässä tilanteessa, mutta kappaleen nimi on kuitenkin Rehtori. Hannu Viitaniemi, perkele. Oi. Ne veti jollain keilillä niinku kaljun päälle sillai hiukset tohon noin. Päti teinipojille, perkele. Hannulle. Kusipäät! Johtaja! Päällikköät! Homo! Persänreikäät! Muutku! Homorehtori! Homo! Mitä rehtori? Vitu paskat! Anta vittu! Vitu rauharehtori! Anta vittu! Tää lähtee Hannu. Ei! Näitä Hannulle. Kitara! Mahtavat taustalaulut. Nyt tulee niinku se meidän varsinainen hittibiisi. Viimeinen biisi setissä. Mut raiskataan! Haluatteko te enkoren vai? Rehtori uudestaan. Rehtori oli hyvä. Pari biisiä tässä vielä on kyllä itse asiassa. Voi. Ensimmäisen biisin nimi on Heijaa! Mietis vielä uudestaan. On liian vaikea biisi. Heijaa kuppa, tulin tupipäin! Heijaa kuppa, tulin tupipäin! Heijaa aitse, tulin tupipäin! Heijaa aitse, tulin tupipäin!
Otakaa nyt se viimeinen kyllä. Vielä yksi biisi. Nyt tulee kova biisi. Viimeisenä Pärstäsi Paskainen. Pärstäs paskanen. Täysin klassikko. Pärstäsi Paskanen, kylmäsi luminen. Pärstäsi Paskanen, kylmäsi luminen. Pärstäsi Paskanen, kylmäsi luminen. Wow, yeah! Wow, yeah! Yeah! Kiitos. Tää nyt pitää tehdä lisää. Kiitos Ritvola. Yksi biisi oltaisiin lisäyttäisi tämmöstä demo. Piti joku minun kanssa saa. Miten sitten